Vielä 70–100 vuotta sitten ihmistuotokset, eli makkilanta, käytettiin hyödyksi viljelyssä ja ruoantuotannon ravinnekierto oli suljettua. Kaupungistumisen myötä maatalous kaupallistui ja ihmistuotokset alettiin käsitellä erikseen. Lopulta kaupungeissa päädyttiin keskitettyyn jätevesien keräykseen ja puhdistukseen. Ulosteet päätettiin kuljettaa vedellä laitoksiin puhdistettavaksi. Samalla arvokkaat ihmisten tuottamat ravinteet hukattiin. Maailmanlaajuinen fosforipula ja typen tuotannon ympäristöongelmat ovat tuoneet esille tarpeen kierrättää ja käyttää uudelleen yhteiskunnan tuottamat ravinteet. Halutaan palata takaisin suljettuun kiertoon. Resursseja ei hukata, vaan käytetään hyödyksi. Virtsan käyttö lannoitteena on yksi vastaus tähän ongelmaan. Se sisältää paljon typpeä, kaliumia ja fosforia, jotka ovat kasveille heti käyttökelpoisessa muodossa. Lisäksi se on uusiutuva luonnonvara. Virtsan lannoitekäyttöä on tutkittu paljon ja tiedetään jo, että virtsa on tehokas ja oikein käsiteltynä hygieeninen lannoite. Suomessa virtsalla ei ole virallista lannoitevalmistestatusta, joten sen laajamittainen ja kaupallinen lannoitekäyttö ei ole tällä hetkellä mahdollista. Tätä varten kaivattiin vielä lisää tutkimustietoa aiheesta Suomen oloissa. Vuonna 2015 ympäristöministeriö myönsi 2 vuoden rahoituksen Biourea innovatiivinen lannoitevalmiste suljetun ravinnekierron toteuttamisessa hankkeeseen. Hanke oli Tampereen ammattikorkeakoulun, Käymäläseura HUUS ry:n ja Suomen ympäristökeskuksen yhteishanke. Hankkeessa tutkittiin virtsan lannoitekäytön edellytyksiä Suomessa. Hankkeeseen valittiin monien kiinnostuneiden viljelijöiden joukosta 2 maatilaa, Sipilän maatila Kangasalta ja Mikkolan maatila Iittalasta. Kummankin pelloilla testattiin kesällä 2016 virtsan lannoitekäyttöä. Verrokkina testeissä toimivat keinolannoite ja ei lainkaan lannoitusta. Ravinteet hankkeeseen kerättiin yksityistalouksilta ja tapahtumista, erityisesti weekend-festivaaleilta. Lannoituskokeet tehtiin touko-elokuun välisenä aikana kasvukaudella 2016. Lannoitteen määrä oli 100 kiloa typpeä per hehtaari Iittalassa ja 54 kiloa typpeä per hehtaari Kangasalla. Koekasvina oli molemmissa tapauksissa ohra. Levitys suoritettiin Kangasalla multaavalla kärryllä ja Iittalassa käsin, koska koeala oli varsin pieni. Multaavan kärryn käyttö oli olennaista, jotta saatiin minimoitua typen haihtuminen ilmaan, ja nykyaikaisen kärryn avulla typen määrä peltoon oli helppo säädellä. Hankkeen tulokset ovat varsin rohkaisevat. Ohra on kasvanut virtsalla yhtä hyvin kuin keinolannoitteilla. Kokonaissato oli vähintään yhtä hyvä, ellei jopa parempi kuin keinolannoitteilla kasvatetulla ohralla. Lannoitearvoltaan virtsa on erinomaista. Seuraava vaihe on lainsäädännön muuttaminen. Haasteena on virtsan suuri tilavuus ja mahdolliset haitta-aineet, jotka vaativat lisätutkimusta. Suuren mittakaavan haasteena on myös kaupunki-infran muuttaminen. Logistiset haasteet virtsan siirtämiseksi syntypaikalta hyödynnykseen tulee ratkaista tavalla tai toisella. Tuote- ja menetelmäkehitystä tarvitaan, jotta ravinteet saadaan kiertoon kustannustehokkaasti, esimerkiksi struviittina sekä typpi- ja kaliumtuotteina. Virtsan lannoitekäyttö on yksi osa ravinnekierron tehostamista. Erilliskerätyn virtsan lannoitepotentiaali on huomattava verrattuna esimerkiksi vesivessaan.